HD, hieno 6-1 voitto IPK:sta, sun mietteet matsista? Mun mielestä me pelattiin jengin tosi hyvin, niin nyt me ollaan varmasti ihan pelissä. Peliskin pelattu ja huomaa, että koko jengi on saanut itse luottamusta. Nyt se on tärkeää pelejä kuitenkin loppukauteen kohden. Niin. Mielestäni oli hyvä peli koko jengiltä ja kiva saada nyt onnistuminen itsekin. No miltä hetkellä tuntuu omat otteet? Tuntuu, että koppi tarttuu aika hyvin. Joo, on saanut ihan hyvän semmoisen niin kuin flow nyt siihen päälle ja toki jengi kaverit auttaa on auttanut. Viime peleissä aika hyvin ja kun voittajakin tullut, niin totta kai se voi saa itse luottamusta. No hyvä vauhdikas peli meiltä, että eka erä pelattiin loistavasti ja toisessa erässä vähän vastustaja sai otetta pelistä, mutta pelattiin se hyvin pois ja sitten kolmannessa tehtiin taas maaleja ja pelattiin rennosti, mutta täysin. No tässä on tällä hetkellä aika hyvä meininki joukkueessa, 3-4 peliä, 19-4 maaliero, 3 voittoa, niin missä mennään tällä hetkellä? No meidän peli on kehittynyt tätä kevättä kohti, että pelataan mun mielestä tosi hyvää lätkää nyt, että vauhdikasta ja päästään omista pois ja pelataan hyvin hyökkäyksiä suoraan maalille, että mun mielestä meidän peli on hyvillä mallilla. No hyvä, ihan ok startti saatiin siihen matsiin ja hyvä ensimmäinen erä 3-0 siitä ja toiseen erään ehkä sitten vähän semmonen joku puolustusmoodi saatiin päälle ja tai jouduttiin semmoisen puolustusmoodiin, mutta selvittiin kuitenkin siitä ja sitten kolmanteen erään kaveri iski yhden, mutta sen jälkeen mun mielestä taas sitten hyvää peliä siihen loppuun ja mun mielestä ihan kokonaisuudessaan hyvä suoritus meiltä, tärkeä voitto. No sulla oli tuo faniryhmäkin paikalla oma sellainen, miltä tuntui heidän kannustus läpi matsi? No totta kai se on hienoa, että on tommonen ja kyllä se aina kivempi pelata hyvien fanien edessä. First off, our goalie was by far the best player tonight. Made some huge saves to keep us in it, especially when there were a few times we let up some odd man rushes and he bailed us out big time. But other than that, it was a team win. 4 lines, 7D. I thought all played very well. So again, when we play like that, we're tough to beat. As we saw the last couple games, that we can play with anybody, and as long as we bring that same type of effort we did tonight, it'll be good. We're a good team.